Toimisto katsaus. Ja kiirettähän pitää nyt joulun alla ja tässäpä näkyy, mikä on tilanne joulun alla täällä toimistossa. Eli settiä joutuu pukkoamaan pikkusen maailmalla ja pottukoira pilkkisetti numero 3 on tämä punaisella vavalla ja tuota menee ylivoimasti eniten, että melkein joka päivä saa tämmöisen satsin vientteen maailmalle menemään ja kylläpä sillä kirppukin joutuu hommia tekemään, kun käsityötä, niin tämmönenkin vapaa, niin kyllä siinä oma aikansa mennä, kun se värkättään tehdä ja näin nikkästi. Ja tosiaan raketit, kun raketithan tullut meille myyntiin tänne liikkeelle, niitä ei netin kautta myö, mutta liikkeeltä voi tulla sitten ostelemaan. Ja katsellaan sitten, että mitä sitä ampuille. Ja sitten minä tähän samaan syssyyn niin arvottaa nyt se ne Mikado 5 sentin sairat ja sitten se koljatit niin yhdelle onnille. Minäpä katson tästä, katsotaan täältä videosta suoraan, että suoritetaan se arvonta niin kuin tässä ihan liveen. Elikkä pieni hetki vielä. Elikkä tuosta otetaan nyt se video ja niin paljon on kommenttia nyt tullut, pari sattua kommenttia, niin minä lähden vaan veivoamaan tästä. Näitä kommenttia näin. Pyöritellään ensin vähän sinne sun tänne suuntaan. Nyt se on pohjassa, niin nyt lähdetään veivoamaan. Eestaa se, minä pyritän nyt sormella niin nopeasti, että minun on mahdoton sinne nähdä, että mihinkä sitten sormi osuu. Minä sitten pyssätän tämän vaan ja siihenkin kohdalle, mihinkä sormi osuu johon, niin veivattaa nyt alus ensin eestaa sitä niin paljon, että ei niinku olla kartalla, että missä ollaan. Ja siitä. Elikkä Arttu Törmälä. Elikkä Arttu Törmälä, niin laita viestiä. Sulle lähtöä sitten koljetit ja 5 sentin sairaat tulemaan. Näin. Mutta ei mitään. Jatketaan toimistolla hommia ja minä painelen tiellä näin ja toisessa pientä liikettä sitten tapahtuu toinen kaveri siellä Lasse pakkailla vehkeitä, niin saahan tavara liikkuu. Mutta ei mitään. Näin kuvin ja näin tulee.